No, mitäs sitten tehdään? Me lähdetään keräämään roskia. Merestä. Merestä. Jotkut tyhmät heittää kaikki roskat tänne. Niin. No, siinä on imupilli. Imupilli löytyy. Montako löytyy? Sytkäri löytyy. Mitä? Sytkäri löytyy. Kyllä. Se on varmaan ollut tupakkimies. Niin. Löytyy ne. Riittääköhän meidän loma-aika tähän merien puhistamiseen, mitä luulen? No kyllä. Kyllä riittää. Kyllä riittää. No niin. Hyvä. Onko löytynyt mitään? Ei. Katsopa tuolla. Taas löytyy joku tähän syötäväliä ja mehupilli. Mitäs siellä on? Oho! Nyt tuli hyvin kun... Mitä se on aerosoli? Hiuslakkapu! Ja siinä on joku jäätelöpaperi. Mitäs täällä? Oho! Siitä on muovipussi. Jätään niin. Ne melkoisia porsata nuo ihmiset. Meillä on kohta reppu täällä. Vai mitä? Kyllä. Wow. Mitäs tuolla? Mitäs tuolla? Siinäkin on joku... Mitäs edutta tuolla? Mikä? Joku nuudelipussi. Siellä on porsata. Siellä on pullo. Kato, löytyi pullo tuossa. No minä löysin yhden joukon. Oho, sulla on kohta kädet täynnä. Niin. Ja sä löysit vain yhden. Nyt on hyvä saada. Joo. Pitäisikö meidän käydä viemässä jo rantaan? Joo. Nyt putosi. Voi, se on ihan melkein pohjassa. Minä yleensä siinä. No niin, ja nyt pullo putosi. Ja voisitko sinä kantaa pillan ihan täynnä? No nyt. Me löysimme papereita ja hiuslakkaa ja pulloja ja jotakin muutakin. Ja lampun ja pillejä ja pulloja ja papereita ja... Väännetäänkö siihen? Mitä? Tuommoinen kasa 5 minuutissa. Se ihmeellistä. Vai mitä? Ja minä löysin vielä yhden. No meitäkin on miljoona. Miljoona. No hyvä. Joko lopetetaan tältä päivältä? Joo, mutta mennään uimaan vielä. Kyllä.